っていうのはそのより主からまで多かった、Þetta er það að við höfum að gera það með ringer. Mä oon joskus näytin. Ota tää paperi, mä räkäs näytän. Näytäkö Twin Galaxy, I wish you a happy day Mr. Poor Referee that has passed this marathon. I hope you will not be too bored with this. So much for watching this. Mikä saa sinut elämään enemmän? Kerro se kaikille televisiossa. Osallistu minulle sopivalaina osoitteessa santander.fi. Salkkareikin energia antaa minikotona. Kyllä, kuulostus laitin. Nyt Pekka voi sitten lopettaa. Noorahan kuppeisen menee tänne S-pakkeille. Mitä? Noorahan ne menee tänne S-pakkeille. Mitä? Ne menee kilpailemaan. Mitä se menee tekemään? Ne menee kilpailemaan laulamaan. Noora. Ne noin kavereet. Niinkö ne? Ne X-faktor-ohjelma. Tää? Ne X-faktor-ohjelma. Mä olen Se on muun vastuun.
So it continues. Mr. Juodos. That it continues. Tauot auttaa paljon. Tauot auttaa ihan hirveän. Mä istun kymmenen kävessä. Nestettä sanoo, pitää kyllä korkeaa. No niitä ähti kävellä. No antakaa mulla olla tänne. Ei, mä voi antaa. Mä voin tapahtua mitä vaan. Mä voin tapahtua muista. Mulla on pakko pitää taukoa niistä ekstraa. Ne saa aika. Mikä toi neekelä tää lukkaa? Tiedätkö sinä suoraan, että minä kotkan? No. Mutta se on. Tää vielä ei ole kuvaa.